Nostetaan tavaroita. Millä ei ihminen ei jaksa nostaa tavaroita. Minulla on 2 kissaa, 7 koiraa, 8 albiinoa ja 9 negeriä. Ne on tarhassa hoidossa. Kuka sen kertoo? Siitä tulevalla viikolla. Yle Uutiset loppuvat. No niin, sitten poliisia viimeisiä sanoja. Jos mietitään tälle niinkö kattojan mielestä näitä keikkoja. Siis kuuluisia viimeisiä sanoja. Katellaan. Kitaramies, bassomies, Antero Salmelainen. Rumpumies. Ja rumpumies on Heikki Kaihahto Malperkki. Ja elämä oli ennen mahtavaa, ennen kuin tuli rockerolli esiin, ja sen jälkeen kun rockerolli tuli, sen jälkeen tuli metalli, ja metallin jälkeen tuli teräsbetoni, ja betonin jälkeen tuli saarnametalli. Betoni, asfaltti! Nyt täs hyvin olemus rönttömetallissa. Aina kaikki metallit on, tai musiikkityylit on tehty yhdistelemällä toisia musiikkityylejä. Rönttömetalli ei ole tätä, koska rönttömetalli on klaksista. Tämä on tosiasia.
fysioterapeuttisen mahtavaa musiikkia, joka hieroo sinun pakaratse ja kivekset hieromat itseään havahtuu passon tahdissa. Mutta et ymmärrä sitä välttämättä, jos et ole kuuntelemassa tää bändiä. Bändiä ihan on. Kuuntele vain. On. Rettu Metalli Saarna ja ei ole se nimi, mutta kumminkin. Se hivelee sinun se korvia. Se hivelee sinun palloja ja kiveksiä. Ja korvia. Naispuolisen kansa saa tämän galaktisen interaktiivisen elämyksen tissinäpyköihin, joka imeytyy siihen nappuloihin ja se räjäyttää sinun tajuntasi. Se on Rettömetallin alitajuntasysteemi. Taika on Rettömetallista. Sanoppa vittu muuttakaa. Vittu Rettömetalli. Niin voisiks antaa myös? Sellin pahariin! Meneekö tämä ulos vessaan? Meneekö tammi ulos? Mennään. Niin on kiperiä kysymyksiä. Kiperä kysymys! Kuka mä oon? Sulle saatana kertomaan. Anna mulle tuossa. Oli viimeinen mies. Rikas mies, tuli kaupunkiin. Rikas mies, se tuli kaupunkiin ja hävis kaiken. Sen jälkeen nainen ei kaiken. Pelikoneeseen. Mä haluaisin pelata tuota pelikonetta. Let's go.